Se Otto moro, tervetuloa tänne Servicen videoiden pariin. Tällä kertaa katsotaan, miten sylinteriputki hoonataan. Eli sylinteriputken hoonaus on siis kyseessä, mutta mitä se tarkoittaa? Hoonauksessa poistetaan käytännössä aineesta sylinteriputken sisäpinnalta ja siinä tämmöiset pyörivät hiontaterät tasoittaa esimerkiksi tämmöisiä naarmuja tai sitten jos sylinteriputken sisäpinnalla on karheutta, niin niitä saadaan siistittyä ja myöskin muotovirheet, esimerkiksi tämmöinen soikeus tai kynnilmäisyys saadaan korjattua hyvin pitkälti hoonaamisen avulla. Miksi hoonataan? Hoonaamisella haetaan nopeutta ja kustannusetuja sylinterikorjaukseen. Lähes aina hoonaaminen on nopeampi tai edukkaampi vaihtoehto uudelle sylinterin varaosaputkelle tai sylinterin korjaamiseen perinteisen menetelmin eli koneistamalla. Hoonaus on myös erittäin tärkeä osa meidän sylinterikorjausprosessia, etenkin hitsauksen jälkeisessä viimeistelyssä. Hitsauksen aikana sylinteriputki muuttaa muotoa lämpölaajenemisen ja jännitteiden muuttumisen takia. Mikäli näitä muutoksia ei oteta huomioon, vaarana, että putki jää soikeaksi ja mäntä ottaa tällöin kiinni siihen sylinteriputkeen ja joko tiivisteet tai putki vaurioituu, kun se otetaan käyttöön. Myös erilaiset hapeettomat saadaan poistettua hoonaamisen avulla helposti sylinteriputken sisältä. Kokoluokaltaan pystytään hoonaamaan 50 mm tuonne 450 sisähalkaisilta olevia putkia ja pituuden puolesta 5 metriä yhdellä iskulla ja 10 metriä kun käännetään putki. Hoonilaitteisto mittaa kivien kokemaa painetta ja tiedon perusteella saadaan paikannettua putken sisäpintojen poikkeamia ja tällä tavalla saadaan myös muotovirheitä selville. Hoonaamalla saadaan korjattua pienempiä muotovirheitä, mutta käytännössä jos putki on pullahtanut esimerkiksi johtuen tämmöisestä isosta painepiikistä, niin silloin putki joudutaan todennäköisesti uusimaan. Mitä rajoitteita hoonaamiseen liittyy? Teoriassa putki voidaan hoonata vaikka puhkeen asti, mutta käytännössä rajat asetetaan männäntiivisteiden pitävyys. Eli jos sisäalakasia kasvatetaan liikaa, männäntiivisteet ei enää pidä. Tuossa on se pahin vielä. Tilanteen vaatiessa voidaan mäntäkoneistaa uudelleen, mikäli putki joudutaan hoonaamaan ylikokoon. Tällaisia tapauksia tulee vastaan, mikäli kyseessä on erittäin kiireinen aikataulu, putke ei ylipäätänsä ole saatavilla tai sitten varaosaputki maksaa huomattavia määriä.
Tällöin pitää ottaa huomioon se, että Sitten mä oon sen olemassa oleva tiivistesarja ei enää käy paikalleen. Tiivisteet joudutaan tilaamaan erikseen ja tämä kannattaa ottaa huomioon. Ja yleensä sen männän koneistaminen on kuitenkin huomattavasti paljon helpompaa kuin uuden putken valmistaminen. Hoonauksessa putken sisäpinnalle muodostuu ristikuvio kivien muodostaman hankauksen johdosta. Tämä saattaa näyttää paljaalla silmällä karkealta, mutta sen karheus on kuitenkin tiivisteiden toleranssien mukainen. Pinnan karheutta mitataan RA-arvoilla ja viimeistelykivillä päästään RA 0,2-0,4 arvoihin. Noniin, kiva, että hoonaaminen kiinnosti. Käy katsomaan meidän muutkin videot ja tilaa meidän kanava. Se on ensi kertaan vaan, moro!